Sanon sinulle rehellisesti, unesta heränneenä. Tätä kertomustamme älä ota oppina. Ei se ole sinua varten. Ei näitä enteellisiä tarinoita kuolin hetken muminoissa syntyneitä ole sinulle testamentattu. Näitä synkkiä kertomuksia ajan pohjalla. Varlam Shalom. Miten tallataan tie lumilakeudelle? Kärjessä tarpoo mies, joka hikoilee ja manailee, siirrellessään jalkojaan vaivalloisesti eteenpäin ja vajotessaan joka askeleella syvään kuohkeaan lumeen. Hän tarpoo kauas, jättää jälkeensä jonon epämääräisiä mustia kuoppia. Hän uupuu! Heittäytyy hankeen ja panee tupakaksi. Kessusavu leviää pienenä sinervänä pilvenä valkeana hohtavan lumen ylle. Ja kun mies on noussut ja mennyt jo menojaan, jää pilvi riippumaan sinne, missä hän on levännyt, sillä ilma seisoo lähes paikallaan. Tiet tallataan aina tyyninä päivinä, jottei tuuli lakaisisi umpeen ihmistöitä. Ihminen itse määrittää itselleen suuntimet rannattomalla lumiaavikolla, kallion tai korkean puun. Ihminen ohjaa ruumistaan nietoksissa niin kuin perämies ohjaa venettä joella, niemeltä niemelle. Kapeaa ja epävarmaa jälkeä seuraa 5. 6 miestä rinnan. Olka olassa kiinni. Ne tallaavat jälkien suuntaan. Mutta eivät itse jälkiin. Päästään aiemmin määrättyyn kohtaan, Kääntyvät takaisin ja kulkevat taas niin. että umpihanki tulee tallatuksi kaikilta kohdin. Mihin ihmisjalka ei vielä ole astunut. Näin valmistuu tie, jota pitkin pääsevät kulkemaan ihmiset, reet ja traktorit. Jos kuljettaisiin tarkasti kärkimiehen jälkeä pitkin, syntyisi toki selvä, mutta vaivoin kuljettava kinttupolku eikä tie. Kuoppia, joiden yli olisi vaikeampikin tarpoa kuin umpihankea. Kärkimiehellä on aina raskain työ, ja kun hänen voimansa loppuvat, Astuu hänen tilalleen toinen tuosta kärkiviisikosta. Jäljessä tulivista jokaisen, myös pienimmän ja heikoimman, on tallattava kappale umpihankea. Ja näin valtaa toisten tekemät jäljet. traktoreilla ja hevospeleillä eivät kulje kirjailijat tai runoilijat. Niillä kulkevat lukijat. Iltaruokailu päättyi. Levov nuoli kiirettä pitämättä kuppinsa.
Kaapi huolikkaasti pöydältä leivänmurut vasemmalle kämmenelleen, vei kämmenen suulleen ja nuoli murut siltä varovasti. Vielä nielemättä hän tunsi syljen suorastaan pursoavan suussaan ja ahneesti imeytyvän pikkuruisen leivänmurenaan. Hän ei voinut sanoa, oliko se maukasta. Syljen maku oli jotain muuta. Liian köyhää verrattuna siihen kiihkeään autoaseen nautintoon, jonka oikea ruoka soi. Klepov ei pitänyt nielemisellä kiirettä. Leipä suli itsestään suussa ja nopeasti sulikin. Bagritsovin sisään painuneet kiiluvat silmät tuijottivat herkeämättä Glebovin suuta. Ei ollut niin mahtavaa voimaa, joka olisi voinut saada hänen katsensa irtautumaan ravinnosta, joka katosi toisen miehen suuhun. Klepov nielaisi sylkensä. Ja samassa Bagritsov käänsi katseensa horisonttiin, suureen oranssin keltaiseen kuuhun, joka hinautui taivaalle. Aletanhan mennä, hän sanoi. He kulkevat äänettä polkua pitkin kalleutta kohti ja nousivat mäen pienelle penkerelle. Aurinko oli vasta laskenut. Klepov napitti kiinni toppotakkinsa. Kävelykään ei poistanut vilua. Onko vielä pitkä matka? On. Bagritsov vastasi hiljaa. He istahtivat lepäämään. Ei ollut puheen eikä ajattelemisenkaan aihetta. Kaikki oli selvää ja yksinkertaista. Penkereen päässä olevalla tasanteella näkyi kasoittain sijoiltaan väännettyjä kiviä ja irtikiskottua kuihtunutta sammalta. Olisin voinut tehdä sen yksinkin, mutta kaksin on hauskempi. Ja vanhalle kamulle sentään. Heidät oli tuotu edellisenä vuonna samalla laivalla. Maahan! Saatavat nähdä. He paneutuivat maata vasten ja alkoivat viskoa irti kiviä. Isoja kiviä, sellaisia, joiden siirtämiseen olisi tarvittu 2 miestä. Täällä ei ollut, sillä ne miehet, jotka niitä päivisin siirtelivät, eivät olleet sen paremmassa kunnossa kuin Klepovkaan. Bagritsov manasi hiljaa. Hän oli saanut sormensa verta vuotavan narmun. Hän puristi haavaa, mutta veri ei lakannut vuotamasta. Heikko hyytyvyys, Klepov sanoi välinpitämättömästi. Oletko sinä lääkäri? Bagritsov kysyi imeen verta. Klepov ei vastannut mitään. Se aika, jolloin hän oli ollut lääkäri, tuntui niin kaukaiselta. Liian usein maailma tuolla merten ja vuorten takana tuntui kuin unelta tai sadulta. Todellinen oli vain se minuutti, tunti, hetki ylösnoususta maatamenoon. Sen pidemmällä hänellä ei ollut voimia suunnitella. Niin kuin ei muillakaan. Klepov ei tuntenut ympärillä eläviä ihmisten menneisyyttä, eikä se häntä kiinnostanutkaan. Jos Bagritsov olisi huomenissa ilmaisut olevansa ilmavoimien marsalkka tai lääketieteen tohtori, Klepov olisi uskonut siihen aikailematta. Oliko hän itse joskus ollut lääkäri? Hän oli kadottanut paitsi automaattisen ajattelukykynsä, myös automaattisen havaintokyvyn. Hän näki
kuinka Pakretsovini verta likaisesta sormestaan, mutta ei sanonut mitään. Asia vain luiskahti hänen tajuntaansa, mutta vastaamisen edellyttämää tahtoa hän ei itsestään löytänyt, eikä hän sitä etsinytkään. Se tietoisuus, joka hänellä vielä oli jäljellä, ei ehkä ollut ihmisen tietoisuutta, vaan oli keskittynyt vain yhteen asiaan: kivien siirtämiseen pois mahdollisimman pian. Taitaa olla syvällä, Glebov sanoi, kun he heittäytyivät lepäämään. Mitä se voisi syvällä olla? Ja Glebov tajusi kysyneensä joutavia ja että kuoppa ei todellakaan voinut olla syvä. Täällä se on. Vagritsov kosketti ihmisten varvasta. Ukko varvas törrytti kivien sijasta. Kuutamossa se näkyi selvästi. Se ei muistuttanut Glebovin eikä Pakretsovin varmasta, mutta ei siksi, että se oli hangistunut ja eloton, siinä ei ollut juurikaan eroa, vaan siksi, että tuon kuolleen varpaan kynsi oli leikattu. Ja varvas oli muutenkin pehmeämpi ja täyteläisempi kuin Glebovin varvas. He nostivat nopeasti loput kivet ruumiin päältä pois. Sehän on ihan nuori. Tarttuivat vainajaa jaloista ja saivat sen vaivoin kiskottua esiin. Onpa roteva, Glebov sanoi hengästyneenä. Jollei se olisi ollut niin rotevaa, se olisi haudattu niin kuin meidät haudataan. Eikä meidän olisi tarvinnut tulla tänne tänään. Taivuttivat vainajan käsivarsia ja kiskoivat siltä paidan pois. Alushousutkin on ihan uudet. He kiskoivat alushousutkin pois. Glebov piilotti vaatemytyn toppatakkinsa sisään. Vetäiset mieluummin jalkaisiin. En tahdo, Glebov mutisi. Laskivat vainajan takaisin hautaan ja peittelivät kivillä. Nousseen kuun sinervä valo lankesi kiville ja harvaan taikametsään, paljastaen jokaisen puun ja pengermän aivan erityisessä, päiväisestä poikkeavassa valossa. Kaikki näytti omalla tavallaan tavalliselta, mutta ei kuitenkaan samanlaiselta kuin päivällä. Ne olivat ikään kuin maailman toiset, yölliset kasvot. Vainajan alusvaatteet lämpenivät Glebovin povella, eivätkä tuntuneet enää niin vierailta. Kun saisi tupakkaa, hän sanoi haaveksien. Huomenna saat. Huomenna he möisivät alusvaatteet, vaihtaisivat leipään ja saisivat mahdollisesti vähän tupakkaakin.
jälkeenjäädessään illalla päivän päätteeksi mittanauhaa kokoon, kaivosvalvoja sanoi, että huomenna Dugajev saisi yksinäisurakan. Vieressä seisyt ryhmänvalvoja vaikeni äkkiä ja alkoi tuijottaa mäen takana tuikkivaa iltatähteä. Dugajevin parikki, Baranov, joka oli auttanut kaivosvalvojaa mittaamaan suoritetun urakan, otti lapion ja alkoi raivata louhosta, joka oli jo aikaa sitten puhdistettu. Dugajev oli 23 ja kaikki hänen täällä näkemänsä ja kuulemansa ennemminkin hämmästytti kuin pelotti häntä. Prikaati kokoontui nimenhuutoon ja palasi epätasaisena vankijonona parakkiin. Raskas päivä oli päättynyt. Ruokalassa Dugajev joi istuutumatta suoraan kupin reunasta hörppien ohuen kylmän ryynivelliin. Leipä oli jaettu aamulla ja sen piti riittää koko päiväksi, mutta sen hän oli syönyt jo ajat sitten. Teki mieli tupakkaa. Hän katseli ympärilleen miettien, keneltä voisi uskaltaa pyytää sätkää. Ikkunan laudalla Baranov keräili paperin palaselle kessunrippeitä. Koottuaan ne tarkkaan, hän kääri ohuen papirossin ja ojensi sen Dugajeville. Vedä savut ja jätä loput minulle, hän tarjosi. Dugajev hämmästyi. He eivät Baranovin kanssa olleet mitenkään erityisen hyviä kavereita. Ja mikä kaveruus voisikaan syntyä, kun on kylmä, nälkä ja liian vähän unta. Nuoresta iästä huolimatta Dugajev ymmärsi, miten valheellinen oli sanonta hädässä ystävä tunnetaan. Ystävyys oli ystävyyttä vain silloin, kun sille oli luotu luja perusta jo ennen kuin elinohdot kiristyivät äärimmilleen. Minkä jälkeen ihmisessä ei ole enää mitään inhimillistä. Pelkkää epäluuloisuutta, kiukkua ja valhetta vain. Dugajev muisti mainiosti vangin 3 käskyä. Älä usko, älä tuppaudu, äläkä pyydä. Dugajev imi ahneesti makeaa kessusätkää ja häntä alkoi pyörryttää. Heikottaa, hän sanoi. Baranov ei virkkanut mitään. Dugajev palasi parakkiin, meni pitkäkseen ja sulki silmänsä. Hän oli nukkunut huonosti viime aikoina. Nälkä esti unen tulon. Hän näki aivan erityisen tuskallisia unia. Limppuja, rasvaisia ja höyryäviä keittoja. Kesti kauan ennen kuin hän vaipui tajuttomuuteen, mutta avasi silmänsä jo puoli tuntia ennen aamuherätystä. Ryhmä siirtyi työmaalle. Jokainen asettui omalle louhokselle. Odota, ryhmänjohtaja sanoi Dugajeville. Kaivosvalvoja määrää, mihin sinä menet. Dugajev istuutui. Hän oli jo uupunut siinä määrin, että suhtautui täysin välinpitämättömästi kaikkiin muutoksiin kohtalissa. Ensimmäiset työntekärryt kolisevat rampilla ja lapiot alkoivat kirskua kiveen. Tule tänne! Kaivosvalvoja huusi Dugajeville. Siinä on sinun paikkasi. Hän mittasi louhoskuution ja asetti merkiksi piikiven murikan. Siihen asti ramppimies vetää sinulle laudan päärampille asti. Viet sinne minne muutkin. Tässä on hakku, lapio, rautakanki ja kärry. Panehan töpinäksi. Dugajev ryhtyi tottelevaisesti työhön.
Näin on parempikin, hän ajatteli. Eivät pääse kaverit motkottamaan etkä lintsaan. Ei entisten maanjussien tarvinnut tietää, että hän oli aloittelija. Että hän oli suoraan koulusta mennyt yliopistoon opiskelemaan ja yliopistosta päätynyt tänne Louhokselle. Jokainen vastasi vain itsestään. Muilla ei ollut mitään velvollisuutta ymmärtää, että hän oli ollut jo niin pitkään nääntynyt ja nälkäinen, ettei osannut enää edes varastaa. Kukaan ei viitannut siitä, ettei hän kestänyt 16 tuntista työpäivää. Hän kärräsi, hakkasi ja lapioi, taas kärräsi ja taas heilutti hakkua ja lapiota. Ruokatauon jälkeen valvoja tuli katsomaan Dugajevin aikaansaannosta. Ja sanakaan sanomatta poistui. Dugajev kärräsi taas ja hakkasi lapion jälleen. Piikivemurikka oli vielä kaukana. Päivän päätteeksi valvoja palasi, kehitti auki mittanauhan ja mittasi Dugajevin louhiman osuuden. "25%, hän sanoi ja katsoi Dugajevia. 25%! Kuuletko? Kuulen, vastasi Dugajev. Luku hämmästytti häntä. Niin vähän hän oli saanut lapioiduksi kiviä. Niin raskasta oli ollut tehdä työtä. Toisaalta 25% normista tuntui hänestä varsin suurelta luvulta. Polvia kolotti, käsiä, hartioita ja päätä särki sietämättömästi kärräämisestä. Nälkää hän ei ollut tuntenut enää aikoihin. Hän söi vain, koska näki toistenkin syövän. Jokin pani hänet syömään, mutta ei hänellä mitään halua ollut. Eipä siinä, valvoja sanoi. Onnea vaan. Illalla Dugajev kutsuttiin puhutteluun. Hän vastasi 4 kysymykseen. Etunimi, sukunimi, lakipykälä, jonka nojalla häntä ole rankaistu ja rangaistusaika. 4 kysymystä, jotka vangille tehdään 30 kertaa päivässä. Sitten Dugajev meni nukkumaan. Seuraavana päivänä Dugajev meni Baranovin sekä muun ryhmän mukana Louhoksille. Mutta sitä seuraavaksi yöksi sotamiehet veivät hänet Tallintaan. Sieltä polkua myöten metsään. Paikkaa, missä korkea piikkilanka-aita lähestulkoon sulki pienen rotkon. Ja josta öisin kuului traktorien kaukaista rätkitystä. Ja tajuttua, mistä oli kysymys, Dugajev harmitteli, että oli täysin turhaan raatanut tämän viimeisen päivän. Paketit jäitin päävartiossa.
Ryhmänjohtajat vahvistivat saajan henkilöllisyyden. Vaneri murtui rätisten omalla tavallaan, kuten vaneri rätisee. Täkäläiset puut eivät murtuneet samalla tavoin. Eivät ne huutaneet samanlaisella äänellä. Penkeistä kasatun aitauksen takana puhdasketiset miehet, joilla oli yllään yleisiistit uniformut, avasivat paketit, tarkistivat niiden sisällön, ravistelivat jokaisen nurkan ja avasivat sitten vasta. Monia kuukausia matkalla olleet ja viimeiseen virseään vetelevät pakettilaatikot hajosivat, kun ne taitavasti heittittyinä putosivat lattialle. Sokerinpallat, kuivatut hedelmät, mädäntyneet sipulit ja pehmeät kessunpakkaukset levisivät pitkin lattiaa. Kukaan ei kerännyt hajonneita rippeitä. Pakettien saajat eivät esittäneet vastalauseita, sillä paketin saaminen sinänsä oli jo ihmeiden niille. Päävartion edessä saattosotilaat seisoivat kiväärit käsissä. Valkoisessa pakkashuurussa liikkui tuntemattomia hahmoja. Minä seisoin seinustalla ja odotin vuoroani. Nuo sinertävät palaset eivät olleet jäätä, vaan sokeria. Sokeria. Enää tunti ja pitelisin käsissäni noita palasia, mutta ne eivät sulaisi. Ne sulaisivat vasta suussa. Tuollainen palanen riittäisi minulle 3 kerraksi. Ja tupakkaa. Kessu. Oma kessu. Jaroslavin oravaa tai Kremenchuk 2. Minä tupakoisin. Ja tarjoaisin tupakkaa kaikille niille, jotka olivat koko vuoden ajan tarjonneet minulle. Omaa kessua. Minä polttaisin omaa kessua. Jos vaimo ei tiedä, että pitää lähettää tarpeeksi väkevää kessua, niin muut kyllä neuvovat. Sukunimi. Paketti räsähti lattialle. Ja ympäriinsä levisi nahanmustia luumuja. Missä sokeri? Ja luumujakin vai 2-3 kourallista. Täällä on sinulle huovikkaat. Lentäjän huovikkaat. Kumipohjallisilla kuin kaivospäälliköllä. Otahan vastaan. Seisoin typertyneenä. Mitä minä huopasaappailla tekisin? Niitähän voi käyttää vain pyhäisin, eikä pyhiäkään ollut. Olisi ollut edes poronnahka, nutukkaat tai tavalliset vinkkelitossut, mutta huopasaappaat olivat liian hienot. Eihän niillä tehnyt mitään. Ja sitä paitsi... Hei, kuule. Joku laski kätensä olalleni. Käännyin niin, että näin sekä saappaat, laatikon, sen pohjalla vielä pari luumua, esivallan ja sen miehen kasvot, joka oli laskenut kätensä olalleni. Hän oli Andrei Boiko, kaivosvalvoja. Hei, myy minulle nuo huopasaappaat. Minä annan sinulle rahaa. 100 ruplaa. Ethän sinä saa viedyksi noita edes parakille asti, kun repivät sinulta jo käsistä, ja Boiko osoitti sormellaan valkean usvaan. Ja kyllä ne varastetaan parakissakin, heti ensimmäisenä yönä. Itsehän sinä ne käsket varastaa, ajattelin. Hyvä on. Anna rahat. No niin. Katsos, miten reilu minä olen, Boiko sanoi laskiessaan rahoja. Minä en huiputa sinua niin kuin muut. Sanoin 100 ja annan 100, ja samalla Boiko pelkäsi jo maksavansa ylihintaa. Taitoin likaiset setelit ensin 4, sitten 8 osan ja tungin mahataskuun. Luumut karistin nuttuni vuoren sisään. Sen taskut olin jo aikaa sitten repinyt tupakkamasseiksi. Osta voita. Kilon voita. Syön sopani ja vellin kanssa ja levitä leivälle. Ja sokeria.
Ja hankin joltakulta repun. Sellaisen, jonka suu voi nyörittää kiinni. Sellainen reppu oli välttämättömyys, jos kunniallinen vanki tahtoi säilyttää omaisuutensa hiippareilta. Kriminaalit eivät kanniskelleet reppuja. Palasin parakkiin. Kaikki makasivat lavitsuilla. Vain Jefremov istui kädet jähtöneen kaminan kyljessä. Hän kurkutti kasvojaan kohti häipyvää lämpöä, peläten kumartua ja irrottaa otetaan kaminasta. Miksi et sytytä sitä? Päivystäjä tuli paikalle. Se on Jefremovin vuoro. Ryhmänjohtaja sanoi, että ottakot mistä tahtoo, kunhan vain polttopuita on. Et kyllä missään tapauksessa mene nukkumaan. Mene ennen kuin ei ole vielä myöhäistä! Ja Jefremov livahti parakin ovesta ulos. Missä se sinun pakettisi on? Erehtyivät nimestä. Juoksin kauppaan. Myyvälänhoitaja Shaparenkon ovi oli auki, mutta kaupassa ei ollut ketään. Voita ja leipää! Shaparenko! Minä menen vararikkoon. Siinä. Ota niin paljon kuin tarvitsee. Mitä minä rahalla teen? Mitä tommonen ketku pystyy antamaan? Hyvä leipä ja voi. Ja häilysasseen. Sokeria unohdin pyytää, mutta kilo voita, kilo leipää. Menin Semyon Seininin luo. Seinin oli entinen Kirovin referentti, jota ei ollut siinä vaiheessa vielä ammuttu. Olimme tehneet töitä yhdessä samassa ryhmässä, mutta sitten kohtalo oli meidät erottanut. Seinin oli parakissa. Hei, syödään! Minulla on voita ja leipää. Seininen nälkäiset silmät alkoivat loistaa. Minä panen veden kiehumaan. Ei tarvitse. Tarvitseepa, tulen heti. Ja hän häipyi. Samassa joku iski päähäni jollakin painavalla. Ja kun siitä toivuin, oli reppu poissa. Kaikki olivat paikoillaan ja tuijottivat minuun pahankurisesti. Se oli heille parhaanlaatuista hupia. Ja tässä tapauksessa kaksinkertainen ilo. Ensinnä siksi, että jollekulle oli käynyt kalpaten. Ja toiseksi siksi, että he eivät olleet he, jolle oli käynyt kalpaten. Ei se kateutta ollut. Ei toki. En itkenyt. Selvisin vain vaivoin hengissä. Siitä on nyt 30 vuotta. Mutta muistan yhä selvästi tuon hämärän parakin, kavereiden vahingoniloiset katseet, kostean lehtikuusihalon lattialla ja Seininin kalpeat posket. Menin takaisin kauppaan. En enää pyytänyt voita, en kysynyt sokeria. Pyysin leipää. Palasin parakkiin. Aloin sulattaa lunta pakissa ja keittää luumuja. Parakki jo nukkui. Rohisi, kuorsasi ja yski. Me kolme seisoimme kaminan äärellä ja keittelimme kukin omaamme. Sintsov keitti päivän ruokailusta säästämänsä leivän kuorta. Syödäkseen sen kuumana ja tahmeana ja juodakseen sitten ahneesti kuuman lumesta suljettetun veden, joka tuoksui sateelta ja leivältä. Kun Vaarev tunki jäätyneitä kaalilehtiä pakkiin, se ovela onnenpoika. Kaali tuoksui kuin paras ukrainalainen borssi. Ja minä keitin saamiani luumuja. Emmekä voineet olla kurkkimatta toistemme pakkeihin. Yhtäkkiä parakin ovi potkaistiin auki. Pakkashuurusta ilmestyi 2 sotilasta. Toinen nuorempi oli leirin päällikkö Kovalenko. Toinen vanhempi kaivospäällikkö Ryabov. Hänellä oli jalassaan lentäjän huopasaappa.
Minun huopasaappaani. Vai vaivoin tajusin erehdyksen. Huopasaappaat olivat todella Ryapovin. Kovalenko ryntäsi kaminan luo ja heilutti tuomansa hakkua. Ja taas näitä pakkeja. Kyllä minä teille pakit näytän. Ei täällä paikoja sotketa. Hän kaatoi pakit, joissa oli leivänkuorta, kaalia ja luumuja ja puhkesi hakulle niiden pohjat. Ryabov lämmitti käsiään uunin piipulla. Jos on pakkeja, on myös keitettävää, totesi kaivospäällikkö syvämietteisesti. Tiedättekö, sehän on tyytyväisyyden merkki. Olisitpa nähnyt, mitä ne keitelevät, Kovalenko sanoi pakkia tallaten. Pomot lähtivät. Me jäimme keräilemään lyttääntyneitä pakkejamme ja niiden sisältöä. Minä luumu ja Sintsov muodottomaksi pehmennyttä leipää ja Bubarev kaalilehtiä. Söimme kaiken heti. Se oli varminta. Minä nielaisin muutaman luumun ja nukahdin. Olin oppinut nukahtamaan ennen kuin jalat lämpenivät. Ensi alkuun en osannut, mutta kokemus opettaa. Uni oli tajuttomuuden kaltaista. Todellisuus palasi kuin unen näkö. Taas potkaistiin ovi auki ja valkoista pakkashurua lennätti parakin takaseinään asti. Miehet valkoisissa, uutuuttaan lemuavissa puoliturkeissa ja jotakin lattialle rojahtavaa, liikkumatonta, mutta vielä elävää ja hengittävää. Päivystäjä kumartuneena, hämmentyneessä, mutta kunnioittavassa asennossa valkoisten puoliturkkien edessä. Onko tämä teidän miehiä? Valvoja osoitti likaista rattikassa lattialla. Se on Jefremov, päivystäjä vastasi. Tietäpähän kohta, miten toisten halkoja varastetaan. Jefremov makasi vieressäni lavitsalla monta viikkoa, kunnes hänet vietiin pois ja hän kuoli invalidileirillä. Häneltä oli hakattu sisuskalut tohjoksi. Sen homman taitajia täällä kaivoksilla oli monia. Mutta Jefremov ei tehnyt valitusta. Makasi vain ja vikisi hiljaa. Porasimme 3. päivää uudella koekentällä. Jokaisella oli oma reikänsä ja 3 päivässä jokainen niistä syveni enintään puoli metriä. Ikuiseen routaan ei vielä kukaan ollut ulottunut. Syynä oli sade. Oli satanut 3 vuorokautta yhtä mittaa. Kivinen maasto ei paljastanut, oliko satanut tunnin vai kuukauden. Sade oli koleaa tihkua.
Hymppi pressukankaisessa sadeviitassa, jonka huppu oli kuin pyramiidi, ilmestyy perin harvoin. Esivalta asetti suuria toiveita sateeseen, noihin kylmiin vesivitsoihin, jotka piiskasivat selkiämme. Olimme läpimärkiä viimeistä rihman kiertämää myöten. Pomojen alkeelliset salaiset suunnitelmat olivat sellaiset, että sade ja kylmyys pakottaisivat meidät paiskimaan töitä lujemmin. Mutta viha työtä kohtaan oli voimakkaampi. Ja joka ilta Kymppi laski puisen mittakeppinsä porareikään kiroilleen. Saattosotilas vartioi meitä sienen tuon tunnetun leirirakennelman alla. Me emme voineet poistua porareijiltä, muuten meidät olisi ammuttu. Riekien välillä saattoi kulkea ainoastaan ryhmyrimme. Me emme voineet edes huutaa toisillemme, sekin oli ampumisen uhalla kielletty. Niinpä me seisoimme äänettä vyötäisiemme myöten kivikuopissa, pitkässä reikäjonossa, pitkin kuivuneen Puronuoman rantaa. Vaikka minä olin nälkäinen ja raivoissani, niin tiesin, että mikään maailmassa ei saisi minua lopettamaan itseäni. Juuri tuolloin aloin ymmärtää suurta elämän voimaa, ominaisuutta, jota ihmisessä on eniten. Minä näin, miten hevosemme nääntyivät ja kuolevat. Muuten en osaa asiaa ilmaista. Hevoset eivät mitenkään poikenneet ihmisistä. Ne kuolivat kylmyyteen, ylivoimaiseen raadantaan, heikkoon ravintoon ja lyönteihin. Ja vaikka ne olisivat kärsineet vain 1000 siitä, mitä ihminen, ne olisivat kuolleet ennemmin kuin ihminen. Ja niin minä ymmärsin tärkeimmän. Sen, että ihminen ei ole ihminen siksi, että hän on Jumalan luoma, tai että hänellä on ihmeellinen peukalo molemmassa kädessään. Ihmistä eivät tehneet alkeelliset aivot tai sielu, koska jotkut koirat ja karhut menettelevät viisaammin ja inhimillisemmin kuin ihminen. Ei. Ihmisestä teki ihmisen se, että hän on fyysisesti vahvempi kuin mikään eläin. Ja myöhemmin se, että hän pakottaa henkisen elementtinsä onnistuneesti palvelemaan fyysistä elementtiä. Näitä minä mietin 1000 kerran siinä porareijässä. Minä tiesin, etten lopettaisi itseäni, koska minä uskoin tuohon elinvoimaan. Juuri samanlaisesta reiästä, joskin suuremmasta, olin taannoin irroittanut valtavan kiven. Päiväkausia irroitin sen hirvittävää painoa. Tuosta julmasta taakasta olin ajatellut luoda jotakin kaunista, niin kuin venäläinen runoilija sanoo. Olin ajatellut pelastaa elämäni taittamalla jalkani. Valmistelin huolellisesti paikan, mihin asettaisin jalkani. Kuvittelin, miten kääntäisin hieman hakkua ja kivi putoaisi ja murskaisi jalkani ja niin olisin ikuisesti invaliidi. Päivä, tunti ja minuutti olivat määrätyt ja ne koittivat.
Asetin oikean jalkani riippuvan kiven alle. Kiitin itseni rauhallisuudesta. Nostin käteni ja käänsin kiven taakse asettamani hakkua kuin vipua ja kivi putosi. Enkä tiedä itsekään, miten siinä kävi niin, että kiskaisin jalkani syrjään. Jalka vain hieman ruojoutui ohuessa reijässä. 2 mustelmaa ja 3 naarmua. Siinä koko hyvin valmistellut työn tulos. Niin minä tiesin, ettei minusta ole itsemurhaajaksi tai itsensä silpojaksi. Minun ei auttanut muu kuin odottaa, kunnes jokin pieni epäonni muuttuisi pieneksi onneksi tai suuresta onnettomuudesta tulisi loppu. Nyt lähin onni oli työpäivän päättyminen. Työpäivän päättyminen. Minä muistin naisen, joka oli edellisenä päivänä kulkenut polkua pitkin ohitsemme. Me olimme tervehtineet häntä ja hän oli näyttänyt meistä kauniilta. Ensimmäinen nainen, jonka 3 vuoteen olimme nähneet. Hän vilkutti meille, osoitti taivasta, jotakin taivaan kolkkaa ja oli huutanut. Pian pojat, pian! Me vastasimme hänelle iloisella mölinällä. En nähnyt häntä enää koskaan, mutta olen muistellut häntä koko elämäni ajan. Miten hän minun osasikaan lohduttaa ja ymmärtää meitä? Hän oli osoittanut taivasta, mutta ei suinkaan ollut tarkoittanut haudan takaista elämää. Ei. Hän oli osoittanut vain, että aurinko on painamassa länteen ja että työpäivä olisi pian lopussa. Hän omalla tavallaan toisti meille Goethen sanat vuoren huipuista. Juuri tämän raavaan naisen, jonkin entisen tai nykyisen prostituoidun, sillä muunlaisia naisiahan niillä maan ei siihen aikaan ollut. Juuri hänen viisauttaan ja avaraa sydämisyyttään minä ajattelin. Ja sateen kohina oli hyvänä ääni taustana niille ajatuksille. Harmaa kivinen ranta, harmaat vuoret, harmaa sade, harmaa taivas, miehet harmaassa rivaleisissa vaatteissaan. Kaikki oli hyvin pehmeää, mainiossa keskinäisessä tasapainossa. Kaikki oli täydellisesti soinnutettu yhtenäiseen väriasteikkoon, suureen saarnalliseen sopusointuun. Вот сижу опять в тюрьме, не светит солнце больше мне. На нарах, бля, на нарах, бля, на нарах. Kuulkaa, kuulkaa! Minä olen pitkään pohtinut ja tajunnut, että elämällä ei ole mitään tarkoitusta. А на свободе фраера гуляют с ночи до утра. И шмары, бля, и шмары, бля, и шмары. Один вагон набит битком, а я как курва с котелком. По шпалам, блядь, по шпалам, бля, по шпалам. Вот захожу я в магазин, ко мне подходит гражданин. Легавый, бля, легавый, бля, легавый. Он говорит, твою-то мать, попался, сука, ты опять. Попался, блядь, попался, бля, попался. И вот сижу опять. Всю ночь маячит постовой с обрезом, бля, с обрезом, бля, с обрезом. Сижу на зоне, полох чешу, картошку чистить не хочу. Кошмары, бля, кошмары, бля, кошмары. И вот сижу опять в тюрьме, не светит солнце больше мне. На нарах, бля, на нарах, бля, на нарах. А на свободе фраера
с ночи до утра. И шмары, бля, и шмары, бля, и шмары. И вот опять передо мной всю ночь маячит постовой. С обрезом, бля, с обрезом, бля, с обрезом. Сижу на нарах, блок чешу, картошку чистить не хочу. Кошмары, бля, кошмары, бля, кошмары! Minä makasin hangella ja puristin sylissäni tukkia, jonka olin pudottanut alas enkä jaksanut enää nostaa takaisin ja liittyä ketjuun, joka laskeutui mäkeä alas. Jokaisella oli harteillaan tukki, polttopuuksi tarkoitettu, ja kaikki halusivat takaisin parakeille, niin vartijat kuin vangit, ja kaikki odottivat pitkän talvipäivän päättyvän ja pääsemänsä syömään ja nukkumaan. Mutta minä makasin hangella. Fadejev teititteli aina vankeja. Kuulkaas, kaveri, kun miehellä on tuommoinen otsa kuin teillä, hän varmasti jaksaa kantaa tuommoisen halon. Riukuhan se oikeastaan on. Tehän aivan selvästi teeskentelette. Olette fasisti. Hetkellä jolloin isänmaamme taistelee vihollista vastaan, te työntelette keppejä sen rattaisiin. Minä en ole fasisti. Minä olen sairas ja nälkäinen ihminen. Sinä se fasisti olet. Ajattelepa, miten kerrot morsiamellesi, mitä oikein teit Kolumassa. Minulle oli kaikki yhdentekevää. En sietänyt pyöreäposkisia, terveitä, kylläisiä ja hyvin pukeutuneita, enkä pelännyt mitään. Taivuin vatsaani suojellen, mutta sekin oli vain vaistomainen esi-isiltä peritty liike. En suinkaan pelännyt potkua vatsaan. Fadejev potkaisi minua selkään. Äkkiä minun tuli lämmin, eikä pelännyt yhtään. Jos kuolisin, sitä parempi. Kuule! En minä ole ensi kertaa pappien kyydissä. Fadejev sanoi ja käänsi minut kengänkärjellä selälleni. Olen minä teikäläisen nähnyt. Nyt tuli paikalle toinen vartija. Sheroshapka! Minä painan sinut mieleni. Osaatpa olla häijy ja ruma. Huomenna minä ammun sinut omin käsiin. Onko selvää? On, sanoin kohottautuessani ja sylkiessäni suolaista verta. Raahasin tukkia hankea pitkin tovereitteni kiroilun ja huudon säästyksellä. Heitä oli alkanut viluttaa sillä aikaa, kun minua hakattiin. Aamulla Sheroshapka vei meidät töihin. Edellisenä talvena kaadettuun metsään. Kokoamaan kaiken, mitä saattoi polttaa peltikaminoissa. Puut oli kaadettu talvella, joten kannot olivat korkeita. Me kaivoimme niistä irti maasta rautakangilla ja sahasimme ja kokosimme tapuleiksi. Harvoihin pystyyn jätettyihin puihin työpaikkamme ympärille Sheroshapka ripusti keltaisista ja harmaista kuivuneista ruohoista sidottuja viittoja. Merkiksi kielitystä vyöhykkeestä. Työjohtaja viritti kumpareille nuotion Sheroshapkaa varten, sillä ainoastaan vartioilla oli lupa lämmitellä työpäivän aikana. Tuuli oli jo aikaa sitten puhaltanut pois sataneen lumen. Kankea ja huurteinen ruoho oli liukasta ja muutti väriä ihmiskäden kosketuksesta. Mättäillä kasvoi matalia jäätyneitä vuoriorjan tappuroita, joiden tumman liilanväriset pakkasen panemat marjat tuoksuivat uskomattoman ihanilta. Vielä makeampia olivat ylikypset pakkasen puremat puolukat. Lyhyistä varvuista riippui
mustikoita. Heleän sinisiä ja ryppyisiä kuin tyhjä nahkakukkaro, mutta niissä oli yhä tallella tumman sinimusta, sanomattoman makea mehu. Toverini! Rybakov puolmi marjoja säilyketölkkiin tupakkatauoilla ja aina kun Serosapkan silmä vältti. Jos Rybakov saisi tölkin täyteen, antaisi vartio-osaston kokki hänelle leipää. Rybakovin hankkeesta tuli heti tärkeä homma. Minulla ei ollut sellaisia tilaajia ja niinpä söi marjat itse puristaa jokaisen niistä huolellisesti kielellä kitalakea vasten, jolloin makea mehu huumasi minut hetkeksi. En ajatellut auttaa Rybakovia poiminnassa, eikä hän olisi sellaista apua kaivannutkaan, sillä silloin hän olisi pitänyt jakaa leipää. Rybakovin tölkki täyttyi liian hitaasti, marjat olivat yhä harvemmassa. Huomaamattamme me työskennellessämme ja marjoja poimiessamme ajauduimme lähelle kielletyn vyöhykkeen rajaa. Merkit riippuivat jo päämme päällä. Kuule, sanoi Rybakoville, käännytään takaisin. Mutta edessäpäin oli mättäitä täynnä mustikoita, ruusunmarjoja, puolukoita. Olemme panneet mättäät merkille jo aikaa sitten. Puun, josta merkki riippui, olisi pitänyt seistä 2 metriä kauempana. Rybakov näytti vielä vajata tölkkiään. Taivaanrantaan painuvaa aurinkoa ja alkoi hitaasti lähestyä lumottuja marjoja. Silloin napsahti laukaus. Rybakov mätkähti kasvoilleen mättäiden väliin. Kivääriään huolustellen Serosapka huusi. Pysykää paikallanne, älkää tulkaa lähemmäksi. Serosapka viritti hanan ja ampui vielä kerran. Minä tiesin, mitä tuo toinen laukaus tarkoitti. Myös Serosapka tiesi sen. Laukaukseen piti olla 2. Ensimmäinen oli varoituslaukaus. Rybakov makasi mättäiden välissä yllättävän pienenä. Taivas, vuoret ja joki olivat valtavat. Ja Herra yksin tietää, miten monta ihmistä voisi kaataa näille vuorille, mättäiden välisille poluille. Rybakovin tölkki oli vielä nyt kauas. Keräsin sen talteen. Sillä voisinhan ehkä saada näistä marjoista leipää. Tiesinhän, ketä varten Rybakov oli niitä kerännyt. Serosapka kokosi meidät tyynesti osastoksi, antoi marssikäskyn ja vei parakeille. Kiväärin kärjellä hän kopautti olkapäätäni. Minä käännyin. Sinua minä tarkoitin. Mutta et ylittänyt rajan senkin lurjuus. Nälkä teki kateutemme tylsäksi ja voimattomaksi, kuten muutkin tunteemme. Meillä ei ollut voimia tunteisiin, ei kevyemmän työn etsiskelyyn, ei kiertämiseen, kyselimiseen, pyytämiseen. Me kadehdimme vain tuttuja, niitä, joiden oli onnistunut päästä töihin, toimistoon, sairaalaan, talliin. Niissä ei ollut monituntista raskasta ruumillista työtä.
Sanalla sanoen, me kadehdimme vain Šestakovia. Nytkin teki mieli lähteä parakille ja heittäytyä lavitsalle. Mutta minä seisoin yhä ruokakaupan ovella. Siitä kaupasta saatoivat ostaa vain siviilipykäleen mukaan tuomitut. Samoin kuin kansan ystäviin luetut rikoksen uusia varkaat. Minulla ei ollut siellä mitään tekemistä. Mutta en voinut irrottaa katsettani suplan ruskeista limpuista. Tuoreen leivän raskas ja makea tuoksu kutitti sieraimia. Sen tuoksu melkein pyöritti. Silloin minua kutsui Šestakov. Tunsin hänet jo emämaan ajoilta, sillä olin istunut hänen kanssaan samassa sellissä Butyrkin vankilassa. Emme me ystäviä olleet, tuttavia vain. Kaivoksella Šestakov ei ollut hakkuhommissa. Hän oli geologian insinööri ja hänet oli otettu geologisiin tutkimustöihin, siis toimistoon. Ota tupakkaa. Šestakov sanoi ja ojensi minulle sanomalehden palasta, jolle siirrytti kessua sekä sytytti tulitikun, ihan oikean tulitikun. Minä panin palamaan. Olisi vähän puhuttavaa. Minullako? Niin. Menimme parakintaa ja istuimme vanhan louhuksen reunalle. Minun jalat kävivät heti raskaiksi, mutta Šestakov hellutteli uusia valtion puolikenkiään, jotka tuoksahtivat kalan rasvalle. Housun lähkeiden alta näkyvät shakkiruudulliset sukat. Minä tarkastelin Šestakovin jalkoja aidosti ihastuneena ja hieman ylpeänäkin. Olipahan meidän sellistä lähtöisin edes yksi, jolla ei ollut jalkarättiä. Maa allamme kumahteli räjähdyksistä. Siellä valmisteltiin maaperää yövuoroa varten. Pieniä kiviä sateli jalkoihimme kahisten. Ne olivat harmaita ja pieniä kuin linnut. Pitäisikö mennä kauemmaksi? Eivät nuo osu, älä pelkää. Sukat kyllä säilyvät ehjinä. En minä sukkia tarkoita, Šestakov sanoi ja osoitti etusormellaan taivaanrantaa. Mitä sinä tuosta kaikesta oikein ajattelet? Kai me tänne kuollaan, sanoin. Vähiten minä sitä halusin ajatella. Eikä, minä en suostu kuolemaan. Miten niin? Minulla on kartta, Šestakov sanoi vaisusti. Minä otan mukaani työläisiä. Otan sinutkin ja lähdemme kohti mustia lähteitä. Ne ovat täältä 15 kilometrin päässä. Minä hankin kulkuluvan ja sitten suunnistamme merta kohti. Tuletko mukaan? Hän esitti tuon kaiken välinpitämättömästi, mutta sukkelasti. Entä siellä, noustaanko johonkin laivaan? Yhden tekevää. Tärkeintä on vaan päästä liikkeelle. Minä en voi elää näin. Parempi kuolla seisten kuin elää polvillaan. Kukas niin sanoikaan? Toden totta tuttu sanonta. Mutta en jaksanut muistaa, kuka oli niin sanonut ja milloin. Kaikki kirjallinen oli unohtanut. Ei semmoiseen uskottu. Käärin housun puntit ylös ja näytin keripukin aiheuttamia punaisia hiertymiä. Kyllä sinä siellä metsässä paranet. Syöt marjoja, niin se on vitamiinia. Minä voin opastaa. Minä tunnen tien. Minulla on kartta. Suljen silmäni ja ajattelin.
Merelle oli täältä 3 tietä ja joka reitiä ainakin 500 kilometrin matka. Ei sitä jaksaisi taita edes Šestakov minusta puhumattakaan. Eiköhän hän aio minua matkaeväksi ottaa. Eipä tietenkään. Miksi hän sitten valehtelee? Ja äkkiä pelästyin Šestakovia. Hänhän oli meistä ainoa, joka oli hankkiutunut koulutustaan vastaavan työhön. Kuka hänet oli sinne järjestänyt ja millä hinnalla? Kaikistahan oli maksettava. Toisen verellä, toisen hengellä. Minä suostun, sanoin avaten silmäni. Mutta ensin minun pitää saada kunnon ruokaa. Hienoa, hienoa. Ruoka kyllä järjestyy. Minä tuon sinulle säilykkeitä. Maailmassa on paljon säilykkeitä. Kala, liha, hedelmä, vihanne, säilykkeitä, mutta parasta on tiivisten maito. Huomenna sanoin tiivisten maitoa. Hienoa. Hienoa. Tiivisten maitoa, Šestakov sanoi ja poistui. Palasin parakkini ja kävin pitkäkseni. Sulin silmäni. Ajatteleminen teki kipeää, mutta ajatella piti. Hän keräisi meidät pakomatkalle ja ilmeen taisi meidät, se oli täysin selvää. Meidät joko tapetaisin siellä mustilla lähteillä tai tuotaisin elävinä takaisin ja tuomioon lisättäisin vielä 15 vuotta. Onhan hänen pakko tietää, ettei täältä mihinkään pääse. Mutta maito, tiivistä maitoa. Nukahdin ja katkonaisessa nälkäisessä unissani näin Šestakovin tiivistä maitotölkin. Valtava, yötaivan sininen tölki oli täynnä tuhansia reikejä ja maito tihkui ja virtasi laveana vuonna kuin linnun rata. Helposti saatoin kohottaa käteni taivaalle ja syödä tuota makeaa tähti maitoa. Pilli huusi kahjeasti ja minä lähdin parakkille, jossa Šestakov asui. Hän odotti minua ja otti taskuistaan 2 tölkeä tiivistä maitoa. Kirven kärjellä rikkoin tölkin kannen. Sakea valkoinen suihku virtasi kannelle ja kädelleni. Olisi pitänyt tehdä 2 reikää ilmaa varten. Mitä tuosta sanoin? Ja nuolin likaista makeata sormia. Tuokaa lusikka. Šestakov sanoi ympärillemme kerääntyneille työläisille. 10 kiiltäväksi nuoltua lusikkaa ojentui pöydän yli. Kaikki seisoivat ja katsoivat minun syömistäni. Ei siinä ollut mitään tunkilevaisuutta, eikä salattua toivoa päästä osille. Kukaan heistä ei edes kuvittelut, että jakaisin heidän kanssaan tämän maidon. Heidän kiinnostuksensa toisen ravintoon oli täysin pyytetöntä. Mutta tiesin, ettei kukaan voinut olla tuijottamatta toisen ruokaan, joka katosi toisen ihmisen suuhun. Otin mukavamman asennon ja söin maidon ilman leipää ja join toisenaan kylmää vettä päälle.
Söin molemmat tölkit tyhjiksi. Yleisö siirtyi syrjään. Näytelmä oli päättynyt. Šestakov katsoi minun myötätuntoisesti. Tiedätkö mitä sanoin? Olen muuttanut mieleni. Menkää te ilman minua. Šestakov ymmärsi ja sanaakaan sanomatta poistui parakista. Se oli tietenkin mitätön kosto. Heikko kuten kaikki tunteeni. Mutta mitä muuta olisin voinut tehdä? Varoita muita. Enhän edes tuntenut heitä. Ja kuitenkin olisi pitänyt varoittaa. Šestakov oli ehtinyt saada 5 miestä suostumaan. He pakenivat viikkoa myöhemmin. 2 heistä tapettiin lähellä Mustianlahteita ja 3 tuomittiin kuukautta myöhemmin. Šestakovin oma juttu käsiteltiin erikseen. Ja lisärangaistusta hän ei paon johdosta saanut. Esivalta kohteli häntä kunniallisesti, vaikka olisi voinut toisinkin käydä. Hän työskenteli edelleen geologisessa tutkimusryhmässä, ajoi partansa ja söi itsensä kylläiseksi, ja hänen sakkiruudulliset sukkansa olivat edelleenkin ehjät. Minua hän ei tervehtinyt. Olisi sentään voinut. 2 tölkiä, tiivistä maitoa, oli loppujen lopuksi pikkujuttu. Istuimme valtavan kaatuneen lehtikuusen rungolla. Puut juurtuvat ikuisen roudan tylyyn multaan vain vaivoin, ja myrsky kaataa ne helposti juurineen. Platonov kertoi minulle täkäläisen elämänsä tarinaa, toisen elämämme tässä maailmassa. Minä synkistyin hänen mainitessaan Janharin kaivokset. Olin itsekin ollut noilla raskailla ja hirveillä seuduilla, mutta Janharin kaamea maine tunnettiin kaikkialla. Olitteko kauan Janharissa? Vuoden. Vastasi Platonov hiljaa ja näytti vanhenevan 10 vuotta. Mutta vaikeaa oli vain alkuaikoina, 2-3 ensimmäisenä kuukautena. Siellä oli pelkästään varkaita. Minä olin ainoa sivistynyt ihminen siellä. Minä sepitin heille romaaneja. Kerroin iltaisin Duman, Conan Doylin ja Welsin tarinoita, ja siitä hyvästä he antavat minulle ruokaa, vaatteita, eikä minun tarvinnut tehdä niin raskasta työtä. Te olette myöskin varmaankin aikoinanne turvautunut tähän ainoaan sivistyksen suomaan etuun täällä. En ole. Se
olisi minulle se viimeinen nöyryytys, kaiken loppu. Soppalautasen takia en ole koskaan kertonut romaaneja, mutta tiedän kyllä mitä se on. Olen nähnyt ja kuunnellut sellaisia romanisteja. Tuomitsetteko te heidät, Platonov kysyi. En suinkaan. Nälkäiselle voi antaa anteeksi hyvin paljon. Jos minä selviän täältä hengissä, olen ajatellut kirjoittaa siitä kertomuksen. Kirkkoi Platonov turvautuen tuohon pyhään kaavaan, jolla kaikki pohdinnat ajasta huomispäivän jälkeen aikakoivat. Minulla on sille jo nimikin. Käärmeen lumoja. Mitä pidätte? Sehän on hyvä. Pitää vain säilyä hengissä. Se on tärkeintä. Kolme viikkoa tuon keskustelun jälkeen Andrei Fjodorovich Platonov, joka oli edellisessä elämässään ollut elokuvakäsikirjoittaja, kuoli. Kuoli niin kuin monet kuolevat. Heilautti hakkua, horjahti ja kaatui kasvoilleen kiville. Suoneen annettu glukoosi tai vahvat sydänlääkkeet olisivat voineet palauttaa hänet elämään, sillä hän kärsi vielä tunnin puolitoista ennen kuin paarit tuotiin sairaalasta. Ja lääkintämiehet kantoivat tuon pienen ruumiin, kevyt lasti, pelkkää luuta ja nahkaa, ruumishuoneen. Minä pidin Platonovista siksi, että hän ei kadottanut kiinnostustaan siihen elämään vuorten ja merten takana, josta meitä erottivat niin monet vuodet ja virstat, ja jonka olemassaoloon enää harvoin uskoimme, tai uskoimme niin kuin koululaiset uskovat jonkin Amerikan olemassaoloon. Platonovilla oli luoja ties mistä kirjojakin. Ja hän vältteli muun porukan tavanomaisia puheenaiheita, kuten mitä soppaa mahdettaisiin tänään syödä, jaettaisiinko leipää 3 päivässä vai ainoastaan kerran aamulla, ja tulisiko huomenna sade vai paistaisiko aurinko. Minä pidin Platonovista. Koitankin nyt kirjoittaa hänen kertomuksensa, jonka nimi on Käärmeen lumoja. Kun työpäivä päättyi, se ei suinkaan merkinnyt työn päättymistä. Pillin soitua piti vielä kerätä työkalut, viedä ne varastoon, luovuttaa ne, asettua riviin, kestää 20 päivittäisestä nimenhuudosta, vartijan raan kiroilun sekä omien tovereitten sietämättömän höyrän ja loukkausten säestyksellä. Nekin toverit, jotka vielä toistaiseksi olivat paremmassa kunnossa kuin minä, olivat hekin väsyneitä ja kiukuttelivat jokaisen viivästyksen vuoksi. Vielä kun oli haettu polttopuut 5 kilometrin taipaleen takaa, koska kaikki lähimetsät oli 2 vuotta sitten. Ja puut pinottu ja nimet huudettu, kiirehtivät miehet kiireesti tyrkkien ja kiroilleen pimeään hirsiparakkiin. Kun silmät tottuivat pimeään, Platonov huomasi, etteivät kaikki työläiset olleetkaan menneet töihin. Takaseinällä oikeanpuolisessa nurkassa yläpedillä lasittoman bensiinituikun valossa istui 7-8 miestä 2 muun ympärillä, jotka jalat turkkilaiseen tapaan ristissä
iskivät korttia välilleen asettamallensa rasvatahraiselle tyynille. Platonov istahti lavitsan reunalle. Polvea ja hartioita kolotti. Lihakset värisivät. Hänet oli vasta aamulla tuotu sanhariin. Ja töissä hän oli ollut ensimmäistä päivää. Vapaita paikkoja lavitsoilla ei ollut. Minä käyn pitkäkseni sitten, kun muut ovat menneet matkoihinsa, hän ajatteli. Korttipeli yläpeidellä päättyi. Viksiniekka mies, jolla oli pitkä kynsi vasemman käden pikkurillissä, kumartui lavitsan laidan yli ja sanoi, tuoko se Ivan Ivanovich tänne? Platonov havahtui, kun häntä tänäistiin selkään. Hei, sua huudetaan! Ja missä se Ivan Ivanovich on? En minä ole Ivan Ivanovits. Platonov siristeli silmiään. Hei, ei se halua tulla, Fedetska! Kuinka niin? Ja Platonov tyrkättiin tuikunpalon. Tahdot sä pitää henkiriepusi, Fede kysyi hiljaa ja pyöritti pikkuriilian Platonovin silmien edessä. Niin olen ajatellut, Platonov vastasi. Voimakas isku nyrkillä kasvoihin! Kaatoi hänet selälleen lattialle. Hän nousi ja pyyhki verta hihaansa. Noin ei vastata, Fede selitti ystävällisesti. Eiks korkeakoulussa opeteta, miten kuuluu vastata? Platonov oli vaiti. Mene, elukka! Mene ja käy pytylle. Siellä on nyt sinun poikasi. Ja jos huudat, me tapetaan sinut. Platonov tiesi, että se ei ollut pelkkä uhkaus. Hän oli jo kahdesti nähnyt, miten mies oli puristettu pyyhkeellä jonkin varkaiden verjen selvittelyn vuoksi. Hän kävi pitkäkseen haiseville laudoille. Mitähän hauskaa tässä keksisi. Kun edes joku raapisi jalkapohjaa. Maaska! Maaska, tuu raapimaan Fedetskan jalkapohjaa! Valokeilaan sukelsi Maaska. 18-vuotias, hauska, pitkän näköinen maalaispoika, varas hänkin. Hän riisui Fedian kuluneet keltaiset puolikengät ja risat sukat ja alkoi virristellä raapia tämän jalkapohjaa. Et sinä osaa, mene pois, hän sanoi äkkiä. Mutta mä yritän... Älä vetä siitä, kuoletko! Raapi verinaarmuille! Ei sitten minkäänlaista hellyttää. Muut nyökyttelivät myötätuntoisina. Kosoissa. Mulla oli jutku. Se osasi raapia. Se vasta osasi. Mutta se olikin insinööri. Ja Fede uppoutui muistelmissa jutkusta, joka oli osannut raapia hänen jalkapohjaan. Kuule, Fedia, entäs toi uusi? Kokeilisitko sä sitä? Ei tommoset osaa. Mutta tuokaa se nyt kumminkin tänne. Ja Platonov tuotiin taas valon. Hei kuule Ivan Ivanovich, korjaa vähän tota lampua. Ja yöllä lisää pökköä pesään. Ja aamulla kannat paskat ulos. Päivystäen näyttää mihin ne kaadetaan. Platonov paikani nöyrästi. Saat sitä hyvästä kuppillisen soppaa. Fede selitti. En mä siitä kumminkaan syö. Mene nyt koisimaan. Platonov palasi vanhalle paikalleen. Kaikki työläiset nukkuvat melkein kaikki, 2 tai 3 sylikkäin. Niin oli lämpimämpi. Onna yöt, pitkiä ja ikäviä. Kun edes joku romaanin suoltaisi.
koittaisit tota uutta pöydää. Jaa, Fedja vilkastui. Tuokaa se nyt tänne. Ja taas Platonov tuotiin. Kuule, Ivanovic. Fedja sanoi hymyilleen, lähes imarrellen. Minä taisin tässä vähän kuumetta. No mitäs tuosta Platonov pusesi hampaittensa lomasta? Kuule, osaat sä sepittää jotain romaania? Platonovin sameissa silmissä leimahti tuli, etteikö hän olisi osannut. Koko tutkinta vankilan selli kuunteli Kreivi Draculaa hänen kertomanaan. Mutta ne sentään olivat olleet ihmisiä. Entä nämä? Ruvetako narriksi Milanon herttuan hoviin? Narriksi, jota ruokittiin hyvästä vitsistä ja hakattiin huonosta. Mutta olihan asialla toinenkin puoli. Hän tutustuttaisi heidät oikeaan kirjallisuuteen. Hänestä tulisi valistaja. Hän herättäisi heissä kiinnostuksen taiteelliseen sanaan. Hän täyttäisi velvollisuutensa täälläkin, elämän pohjamudissa. Tosiasiassa Platonov ei hän halunnut myöntää itselleen, että yksinkertaisesti ansaitsisi muodot itselleen. Saisi ylimääräisen soppaannoksen, mutta ei paskapytyjen tyhjentämisestä, vaan jalommasta työstä. Jalommastako? Olihan se sentään lähempänä varkaan likaisten jalkapohjien raapimista kuin silistämistä. Mutta nälkä, kylmä, lyönnit. Fedja odotti kirjaasti hymyillen vastausta. Osaan. Virkkoi Platonov ja hymyili ensi kerran sinä raskaana päivänä. Voinhan minä suoltaa. Oh yeah! Kipeä tänne! Ota leipää. Istu tuohon peipen päälle ja huomenna saat parempakin muona. Ja pane palamaan. Platonov ei ollut tupakoinut viikkoon ja hän imi tessua tuskan sekaisella nautinnolla. No mikä sun nimes on? Minun nimeni on Andrei. No kuule sitten Andrei. Kerro joku oikein pitkä ja jännä juttu niin kuin Monte Criston kreivi. Mutta ei mitään traktoreista. No, jos vaikka kurjat, Platonov ehdotti. Sitä Jean Valjeanistako? No sä mulle kerrotin jo kosoissa. No entäs herttasotamiesten kerho tai vampyyri? Joo, semmoista! Kerro vaikka niistä soltuista. Ja te mut syljä siellä. Ja Platonov rykäisi ja aloitti. Vuonna 1893 tapahtui Pietarissa salaperäinen rikos. Niihin aikoihin oli tapana, että säätyläisperheiden nuorimmat naiset pitivät tanssiaiset aina kevään ensimmäisenä lauantaina, joka oli toukokuun. Aamu jo sarasti, kun Platonovin voimat alkoivat pettää. Ja tähän päättyy ensimmäinen osa. No sehän meni hyvin. Kyllä toivossaan. Nyt sä rupeat nukkumaan tähän meidän kanssa. Vaikka et sä kauan kerke nukkua. Nuku sitten lisää töissä. Että jaksat taas illalla. Mutta Platonov nukkui jo.
Pian miehet vietiin taas töihin. Se pitkä poika, joka oli nukkunut sillä aikaa, kun Platonov kertoi herttasoltuista. Tönäsi häntä kiukkuisesti ovella. Kattoisit etees! Heti hänelle kuiskatti jotain korvaan. Asetuttuessa riviin se pitkä poika tuli Platonovin viereen ja sanoi, älä viitti kertoa Fedjalle, että mä vähän kolhasin sua, kun en mä tiennyt, että sä olet romanisti. En kerro, Platonov vastasi. Muisti ei ole kohtaamisen iloa, ei rakkaiden ihmisten paluuta. Se on kylmä ilta, vailla liekkiä ja vailla kuulumisia. Muisti ei ole valoa, se on tuhkaa. Ei lämpöä, vaan lämmön jälki. Se on tuuli, joka ravistelee sitä, mitä elämää meiltä vei. Varlam Shalamov.